Kyllä täällä ilman sähköäkin menee, mutta kun saa nyt parempi, jos ois äänentoisto tai joku lava tai joku. Muistetaan pitää soolot tiiviinä, tää on tämmöstä kestävän kehityksen hip-hoppia. Jätetään myös jalkapallille. Kyllä aika paremmin irtoisi, jos ois musa. Ei se pajamaa aika huono idea oo sitten. Sun täytyy antaa rahaa ihan vähän mesenaatissa, että saadaan bilet järkättyä meidän mesenaatissa. Kallion Block Party 2013. Kallion Block Party 2013. Joo, Tätä jotain tarttis vielä ehkä. Eikä se muut. Nähdään elokuussa.